nopeasti siihen viereen. Ja varma nostamaan sinne keskialueen puolelle ja kiekko riistetään ja nyt ollaan paikassa! 28 sekuntia peliaikaa on mennyt ja kiekko löytää ensimmäisen kerran tiensä sinne hokiverkkoon ja Spura katselee, että voi luoja sentään, sinne se menee jo nyt! Ai, miten kaunista karkkia tarjoillaan täällä iisalmelaisyleisölle, vajaa puoli minuuttia menty ja siellä lepää ensimmäisen kerran, se on tämä ykköskenttä, jossa tiedetään, että sieltä löytyy hyökkääviä puolustajia kaksin kappaleen ja katsotaan sitten, onko se Juha Virtanen keskushyökkääjä, joka sieltä käy tökkäämässä freeboundin sisään. Ja rangaistusta jäljellä Heiskanen ajaa sinne maalin eteen vahvasti ja yrittää päästä laukomaan, ei tule valmista Hämälä, nyt on viivassa tilaa ja siellä naputellaan mailaan! Turha naputella yhtään mitään, Janne Katosalmi, IPK hyökkääjä nappaa kiekko ja kun 5 sekuntia rangaistusta jäljellä, niin siellä soi jo toisen kerran, vajaa 6 minuuttia pelattu ja pelikarhut pistää myrskyn. Tuukka Spura siellä pyörittelee päätään, että voi herran pieksut sentään, vajaa 6 minuuttia ja sarjanousia Iisalmen pelikarhut tykittää jo toisen maalin. Ja sitä IPK-pelaaja Komulainen ei pääse irtokiekkoon, Hokki kääntää nopeasti vasenta kaistaa tullaan, Komulainen, Leppänen mukana, kiekko jää kuitenkin keskialueelle. Ja IPK kääntää puolestaan siellä toiseen päätyyn, nyt mennään aikamoista hurlumheitä molempiin päätyihin, mitä täällä tapahtuu? Vajaa 10 minuuttia ja peli on 3-0. Oi, sentään. Nyt täytyy sanoa kyllä, että nyt tarjoillaan kyllä aika makeaa suppelia iisalmelaisyleisölle. Täpö täysi halli ja jokohan Tuukka Spuralle riittää. Kyllä riittää, Tuukka Spura! Kosketus pelivälineissä, mutta hyvin antaa IPK painetta siellä ja taistellaan loppuun asti. Heinonen tappelee kiekosta, ei saa kiekkoa kuitenkaan IPKlle, Turtiainen ja pakkopeli lähtee käyntiin! Ja Pyykkönen pistää peli 3-1. Vähän näyttää tämä Pyykkösen laukaus, että se ottaa jostakin kimmoketta, sellainen Kaaliperhonen sinne lentelee, mutta se lentelee verkon perukoille ja näin sitten Virsijoukkue on kaventanut 3-1, kun vajaa 5 minuuttia on ottelun toista erää pelattu. Ja niin kauan tässä näitä rangaistuksia IPK ottaa, että se viimeinkin kostautuu. Nunen ja sinne kiekko pelataankin, pysyy kuin pysyykin alueellakin Nunen ja hyvä syöttö sinne Leskiselle, nyt on Leskisellä vetopaikka. Siinä menee! Oi! Leskinen räväyttää! Otto Leskinen, kalpalaina ja ei ehdi erää kulua kuin 46 sekuntia, niin taas tähän erän alkuun IPK räpsäyttää sieltä jälleen verkot tötterölle ja peli on 4-1. Ja kyllä alkaa pikkuhiljaa painua päät siellä vierasjoukkueen vaihtoaition puolellakin. Ei mahda mitään, IPK-sarjanousia on pistänyt tänään kyllä melkoisesti tuulemaan 4-1 valotaululla, kun hyvin iholle ja Hokki pääsee hienosti paineen alta pois ja nyt tullaan sitten 3-2 vastaan rintamahyökkäyksellä, loistava syöttö ja kyllä tämä on kyllä komeaa katsottavaa kieltämättä, ei sitä pääse yhtään mihinkään. Siitä ei pääse kyllä yhtään mihinkään, 5,5 minuuttia palattu ottanut kolmatta erää ja kylläpä tulee komea maali. Kyllä tulee komea maali. Se on tämä ykköskenttä, joka sen leipoo ja kyllä se on jäätävä viimeistely, kyllä täytyy sanoa. 4 aikaa jäljellä ja IPK saa 4. kenttäpelaajan, niin Kajaanin Hokki on lyöty. Kyllä tämä sitä tarkoittaa, vieläkö tehdään tyhjiin, se 5. maali ei ainakaan vielä. Ja nyt on paikka ja sinne menee! Lauri Heinonen niittaa 5. maalin ja 29 sekuntia peliaikaan jäljellä. IPK tekee 5-2 ja se on good night Hokki. Ai sentään kun tulee karkkia tällä hetkellä omistajaikkunoista. Voi sanoa, että tuo vajaa 100 kilometriä, mitä on matkaa Kajaanista Iisalmeen, niin kyllä se tuntuu vähintään tuplasti niin pitkältä, kun porukka lähtee takaisin yön selkään.